Yes. Kuukaudessa menee viikko hunikolla. Yeah. Timon. Kaikesta huolimatta mulla on hyvä olla. Kaikesta huolimatta remix 2017. Niin voi muistella vanhana mitä on Jengi valmiin. Paha vastikkaan valitettavasti mä nimet ja niitä vitun apina oma oli valinta. Sälä valita kaikesta huolimatta kiinnosta vittu. Kun ajattelin tähän raitaan sun nimen vaan tiputtaa. Ihmeselityksiä satelee ja mun apytä anteeksi. Ruvennut veloista valehtelee mitä sä teet. Sulla on kyllä